Joo. Huomenta. Onko se nyt maanantai? On. Niin, mutta monessa päivä. Joo. Se on 18.4. Joo. Kyllä. Siinä on parit pihit. Näillä sinikahvasilla minä viime vappuna poistin hampaa. Olisikohan se mulla missään tallessa se hammas tuolla inhibitöörikorissa. En minä rupea sitä kaivelemaan. Ei sillä ole käyttöä ennen. Joo. Toinen perään sininen taivas. Sininen ja valkoinen. Värit omat vapauden. Paljonko tätä on tätä pykäliä täällä? Oha sitä herranen aika. 7 pykälää selsiuksia 0-yläpuolella. Ja kato, siellä joku lentää tuolla korkealla. Pohjoisista päin menee Finnair tai Norvegianin kone. Joo. Se on tuossa 11 kilometrin korkeudessa. Se on näillä korkeudella aina sitten, kun se Oulustakin lähtee, niin se on sitten 11 000 vähintäänkin. Joo. Sitten se rupeaa tulla viimeistään jäämisen seuvulla sitten putoamaan alemmaksi. Joo. Ja näin silmämääräisesti niin noin 800 kilsaa painuu eteenpäin. Joo. Kyllä. Nyt on hyvä valaistus, kun näkyy tuo tiilitalon takkoa se mänty, pantamänty. Joo. Kyllä. Semmosta. Joo. Tässä on kaiken näköistä pikkuhommaa. Joo. En minä viihtinyt sitä pyykkikonetta rallattamaan laittoa. Ehtiihän tuo. Joo. Tämmönen kristillinen pyhä, niin ei sitä parane laittoa. Tuntuu itsensä syntiseksi. Joo. Kyllä. Ai. Pitäisiköhän tuo tiedonvälityskone vetää tännemmäksi tuolta ja kahtaa, mitä on tapahtunut maailmalla. Joo. Paljonko sitä on nyt mennyt? Siinä on 4 minuutissa pannaan poikki. Joo. Nämä on muuten hyvät. Jos on niinku hampaanpoistoa varten, niin käyttäkää tämmöisiä. Säästätte valtavan määrän rahaa. Nämä ei sitten Kela-korvauksiin, nämä ei liity mitenkään. Joo. Eikä ole vähennysvelko kelpoinen verotuksessa. Joo. Näillä täytyy kokeillakin limppupussi aukaisua, se sulkija. Sulkijan aukaisua. Nämä voisivat olla paremmat. Joo. Näkee niin.